Olen eräänkin kerran sanonut näillä videoilla, että älä pidä narsistiin yhteyttä ja suhtaudu häneen kuin harmaa kivi. Ja mä oon kuumeisesti miettinyt, että kuinka mä voisin tämän asian niin kuin vääntää rautalangasta niin selväksi, että sen tärkeys ja merkityksellisyys avautuisi. Ja mä alleviivaan nyt tämän. Sen tärkeys ja merkityksellisyys oman elämän kannalta. Mä päivänä muutamana tässä surffailin taas netissä ja törmäsin sellaiseen kanavaan kuin The Royal We. Ja tuolta kanavalta löytyi sellainen video, jolla demonstroitiin niin hyvin tämä samainen asia, että mä päätin kopioida sen. Eli tämä on ihan suora kopio tuolta kanavalta. Ja siinä tosiaankin nyt oikein niin kuin havainnollistetaan, että mitä se narsisti saa aikaiseksi meissä. Ja kuinka mahdollista on tämän narsistin vaikutuspiirissä eheytyä. Me tarvitaan kolme tällaista apukysymystä, että me saadaan tämä asia nyt sitten niin kuin auki. Ensin me etsitään vastaus, että miksi. Koska mehän ollaan nyt todellakin haastavassa tilanteessa, meidän pitäisi tehdä näin rankka päätös, että en ole enää yhteydessä, katkaisen yhteyden kaikella tapaa tähän narsistiin ja pakollisissakin tilanteissa pitäisi pystyä olemaan kuin harmaa kivi. Niin kyllä se tuntuu niin kuin tosi rajulta, kun ajattelee, että monta kertaa me ollaan vielä tuossa kohtaa niin kuin vakuuttuneita, että me rakastetaan yhä tätä ihmistä. Kysehän on traumasiteestä, mutta me jotenkin ollaan niin kuin näkevinään, että se kuitenkin on niin kuin rakkautta, koska se on niin syvää kaipuuta tämän ihmisen luo. Siis anyway, vaikka me oltaisiin siitä niin kuin lähdetty, mutta mä puhun nyt siitä tunnetason ja mielentason kytköksestä, mikä meillä on tällaisiin ihmisiin useimmiten just tuossa tilanteessa. Niin tämä nyt sitten pitäisi olla se hetki, kun mä uskaltaisin niin kuin näinkin rajusti repästä ja hei, ei mitään yhteyttä. Niin kyllä me niin kuin tarvitaan aikakin vahva motivaatio. Ja se motivaatio löytyy tämän miksi-kysymyksen takaa. No, sitähän me kysytään seuraavaksi tätä, että milloin tämä päätös pitää tehdä? Milloin se on niin kuin ajankohtaista? Ja kolmantena, miten se tehdään? Okei, otetaan nyt sitten nämä demonstraatiovälineet tähän Bramille. Eli tämä lasi, tämä neste, se markkeeraa nyt sitä meidän toivetta itsestämme, että me voitaisiin olla tällainen kirkas vesi. Ja tämä litku tässä, tämmöinen oikein sakkanen, on narsisti. Ja kun me ollaan narsistin kanssa tekemisissä, niin pikkuhiljaa tapahtuu tämä. No niin, nyt alkaa jo vähän värjääntyä. Kun narsistilla on jatkuvasti näiden tällaisten pienten eleiden avulla, se sitten voimistuu kyllä, niin koko ajan niin kuin taka-ajatuksena, että hänen täytyy todistaa, että hän on suuri, vahva, aina oikeassa ja ei koskaan syyllinen. Eli hän on aina kaikkeen syytön. Niin hänhän silloin koko ajan tällä tapaa tekemällä varmistelee, että tämä toinen tässä kokee itsensä pieneksi, heikoksi, aina kokee, että hän on väärässä ja todellakin imasee jo sen syyllisyyden, hän on aina syyllinen. Tämä kemiallinen meininki tässä on projisointia, eli narsisti kippaa tätä todellista omaa sisimpänsä, niin skeidaa tämän toisen kippoon. Ennen pitkää meissä herää sellainen ajatus, että meidän pitää koko ajan puolustaa ja sen myötä meille tulee se vietti, että meidän täytyisi nyt voittaa. Meidän täytyisi nyt jotenkin niin kuin pystyä todistamaan, että me ollaan jonkun arvoisia. Mekin ollaan niin kuin tavallaan suuria, mekin pystytään, en ole niin pieni minkälaiseksi, niin kuin nyt annetaan tässä ymmärtää, että mun pitäisi itteni niin kuin kokea,
Ja halutaan niin kuin myöskin, että hetkinen, en mä voi olla aina väärässä, en mä voi aina olla syyllinen. Ja tällöinhän me aletaan tekemään tätä. Jonka jälkeen narsisti saa tietenkin sitten hyvän niin kuin tekosyyn, että hän pistää sitten taas uuden satsin tulemaan. Jolloin tapahtuu tämä. Elikkä kun sinä ja minä ollaan nyt ajateltu, että me tämän narsistin kanssa jotenkin kirkastuttaisiin, että meillä olisi jollakin tapaa niin kuin mahdollisuus putsata, kun mä nyt sille sanon ja kun mä nyt sille näytän. Niin kuin eron jälkeen meillä todella usein on se valtava koston himo, vittu mä näytän sulle ja mun yli ei kuljeta. Niin mitä me tehdään koko ajan? Me on tällä meidän vuorovaikutuksella suostuttu siihen, että me ollaan edelleenkin narsistisia lähteitä. Toisin sanoen, me suostutaan tähän peliin ja tähän oikeudenkäyntiin, minkä narsisti on luonut. Toisin sanoen, nythän me todetaan, että ei muuten toiminut. Ei vörkkinytkään. Mitäs sitten? No, me tarvitaan apua. Me tarvitaan sitä apua sellaisilta ihmisiltä, jotka tietää, kuin sun ja mun on käynyt. Mikä tämä juttu oikein on? Sellaisia ihmisiä, jotka tietää, what's going on. He ei hämmästy, he ei todellakaan millään tapaa tuomitse. He on niin kartalla, he niin tietää, että mikä täällä on meininki. He tietää tämän ahdistuksen ja tuskan ja tämän kuonan. Ja tämänpä vuoksi, koska tämä vertaistukiryhmä, kriisikeskusteluapu ja terapeutti, niin ne on niin kartalla. Niin vaikka sä kippaat sinne, ei tapahdu mitään. He kestää sen. He sietää sen. Ja kun meillä on sitä ahdistusta, näin, edelleen he sietää sen ja kestää sen. Voiko terapeuttisempaa kokemusta olla? Ja yhteistyössä vertaistuen, sen kriisikeskusteluavun ja terapeutin kanssa pikkuhiljaa tapahtuu näin. Nyt me on tultu sen vastauksen äärelle. Miksi on niin tärkeää, että siihen narsistiin se yhteys katkaistaan ja lähdetäänkin hakemaan sitä apua ihan toisaalta? Nythän me on käsitelty se meidän alkuperäinen ongelma. Me on nimittäin saatettu tätä kuonanvaihtoa tässä harrastaa jo ihan lapsuudesta saakka, koska me on voitu siellä jo saada tällaista traumaa, että joku on ulkoa päin, niin meihin tämmöistä litkua laittanut. Ja me on aina pyritty jotenkin, että jos mä nyt oikein yritän, niin mä sit ehkä tuun hyväksytyksi. Ja siinä kohtaa, kun lähdetään dissaamaan, niin tulee sit se vastareaktio, eli koko ajan suostuu niinkö siihen dialogiin tämän trauman aiheuttajan kanssa. Ja nythän me ollaan tultu sen alkuperäisen minän ääreen, kun meihin on tuutettu väärää uskomusta, että me ollaan kuonaa täynnä, me ollaan vastenmielisiä, me ollaan vähäpätösiä, me ollaan niin kuvottavia, nyt, ihan nyt mikä on se kunkin niin kuin kokemus itsestä. Mulla se on ollut just tämmöinen, että en ole rakastettava ja olen helposti hylättävä. Kun tämä on nyt poistunut vertaistuen, kriisikeskusteluavun, terapian kautta, niin meillä onkin sisuksissa sellainen litku, että kun tulee toksisia ihmisiä, jotka koettaa, ei tapahdu mitään. Summa summarum. Nyt me ollaan tultu siihen tilanteeseen, jolloin me tiedetään, nyt minä
sen teen. Me ollaan niin saatu motivaatio, kun me tajutaan tällä lailla havainnollistettuna, että minkä vuoksi nimenomaan meidän täytyy niinkö sellainen oivallus tehdä, että se eheytyminen ei tule koskaan tapahtumaan sitä kautta, että mä suostun jatkuvaan dialogiin tämän ihmisen kanssa ja että mä ylipäätään suostun minkäänlaiseen yhteyteen. Eli mulla on niinkö minkäänlaista kontaktipintaa tämän ihmisen kanssa. Kohta se tosiaan selvii sitten tarkemmin. Niin tämä on se hetki, jolloin niinkö tajuu myöskin sen, että okei, nyt se tapahtuu. Tämä on se ajoitus. Ja jos me ajatellaan sitten ihan käytännön juttuja, että mitä se tarkoittaa. Okei, sehän tarkoittaa sitä, että me ei soitella, me ei viestitellä. Ei tekstaamalla, ei WhatsAppilla, ei maileillä ja mitä niitä kaikkea onkaan. Ei vastaanoteta puheluita eikä minkäänlaisia viestejä. Ja tämä voi tarkoittaa sitä, että meidän täytyy vaihtaa puhelinnumero, sähköpostiosoite ja olla menemättä sellaisiin paikkoihin, joihin meissä voidaan olla niin kuin yhteyksissä ilman, että itse pystyy torppaan. Ja hei, muistetaan, että tämä tarkoittaa myöskin sitä, että kun me tällä tapaa tehdään näitä muutoksia, niin myöskään lentävät apinat, sellainenkin video löytyy näin tästä, tsekatkaa ketä ne on, niin nekin me pystytään silloin torppaamaan. Tämä some on tosi niin kuin miina. Koska jos ajatellaan niin kuin jotain Facebook-profiilia ja näin, niin meillähän on siellä kaverina yhteisiä tuttuja ja sitten voi olla tämän entisen kumppanin niin kuin perhettä ja näin poispäin, että vaikka me nyt sitten laitettaisiin tämä kyseinen henkilö pois, niin tässähän me ollaan koko ajan kontaktissa tähän ihmiseen, niihin ihmisiin, jotka ovat tämän narsistin vaikutuspiirissä edelleen. Ja tämä on valtava riski, koska koko ajan narsisti tällä tapaa saa meistä dataa. Hän on ihan kartalla silloin, että mitä tapahtuu. Eli jos menee joku hyvin, niin sehän stimuloi narsistia tietenkin, että okei, nyt se täytyy tuhota, sillä ei saa mennä hyvin. Tai jos sulla menee tai mulla menee huonosti, niin se vaan haluaa sitten tehdä asioita, jotta se vieläkin niin kuin pahenisi se tilanne. Onko tällaisessa tilanteessa, jossa me lähdetään selvittelemään, että kuinka me päästään siitä sakasta eroon meissä, siitä traumasta, niin tästä litkusta. Niin kumpi on silloin tärkeämpää, että minä pidän sometilini, on siellä aktiivisesti paikalla, vai se, että mä saan mielen rauhan ja mä suojelen, varjelen mun mielenterveyttä, mun fyysistä terveyttä, mun tunne-elämää ja mä varmistelen itselleni spiritin, eli mun elämälle merkityksellisyyden. Niin kyllähän tässä nyt on oikeasti vaakakupissa aika isot asiat. No, tässä kohtaa voi tulla hyvinkin niin kuin usein tällainen kysymys mieleen, että miksi minun täytyy tehdä sellaisia muutoksia sen narsistin vuoksi? Ei me näitä muutoksia tehdä narsistin vuoksi, vaan itsemme vuoksi. Tämä on se pointti. Tämähän ei ole narsistinen rangaistusmenetelmä narsistia kohtaan, jota narsisti kyllä harjoittaa niin kuin muihin ihmisiin nähden koko ajan. Eli jos me ei suostuta siihen, mitä narsisti vaatii, niin hän rankaisee. Mm. Me ei nyt lähestytä tätä asiaa yhtään samasta vinkkelistä. Ei, vaan mehän on lähdetty hakemaan apua niin, että me tästä sakasta päästään eroon ja me ei suostuta enää siihen narsistiseen litkujen vaihtoon. Me ei olla narsistisia lähteitä. Sen vuoksi me ei laiteta myöskään energiaa siihen, että me lähdetään mustamaalaamaan, että me lähdetään niin kuin tekemään hirveästi kaikenlaista niin kuin pahuutta niin, että narsistin niin kuin elämä menee sekaisin ja mä niin kostan ja näin poispäin.
se ei, tule tekemään, se ei niin kuin johda meitä tähän missään tapauksessa. Justihan me nähtiin se. Ja nyt kun me ollaan ymmärretty tämä, että tämä ei ole mikään silent treatment niin kuin narsistia kohtaan, vaan tämä on suoja minua niin kuin varten. Et kun mulla ei ole yhteyttä. Nyt varmaan ymmärrätte niin kuin tämän, että tämän yhteysjutun ei saa olla sitä kontaktipintaa. Koska meidän täytyy nyt oikeasti sen 7. kerran keskittyä itseemme. Me ollaan kannettu jotain sellaista möhmöä sisällämme jo aikaisemmastakin tai aikaisemmista kokemuksista johtuen. Eli meihin on joku lirauttanut tosiaan näitä inhottavia kemikaaleja jo aikaisemmin. Ja narsistin onnistui syventään sitä väriä ja niin kuin vahvistaan sitä pitoisuutta meissä. Niin sanotusti, siis syventämään sitä meidän traumaa. Ja tämä on nyt se pointti. Mä toivon, että tällä nyt olisi niin kuin oikeasti vahvastikin sellainen niin kuin vaikutus, että pystyy todellakin löytämään vastauksen, miksi teen, milloin teen ja miten teen. Ja mä tiedän, että on tilanteita ja asioita, joiden vuoksi joutuu olemaan narsistin kanssa tekemisissä. Mutta tämä sama asia toimii sielläkin, koska me pidetään siihen ihmiseen niin kuin etäisyys. Ja tällä tapaa, vaikka tämä olisi vielä tämä lasi niin kuin jonkun verran tämmöinen anilliinin punainen, niin kun me pidetään se etäisyys, eli me tehdään tietoinen päätös, minä en reagoi, en ole tämän ihmisen suhteen reaktiivinen, en suostu enää hänen narsistiseksi lähteekseen, eli en pönkitä sitä, että hän niin kokee olevansa suuri, vahva, aina oikeassa ja aina syytön. Me pidetään tämä etäisyys ja me suhtaudutaan kuin harmaa kivi. No jos sä kuljet harmaan kiven ohitte, niin kuinka eläväisesti se sua siellä moikkailee? No, tälleen se sua kattelee. Ja tämä on se mentaliteetti, miten me suhtaudutaan narsistiin, kun meillä on tilanteita, jolloin me on pakotettu olemaan yhteyksissä. Ja tämänpä vuoksi minkäänlaisissa niin kuin viestittelyissä, jotka on pakollisia, jos sovitaan jotain asioita, niin ei lähdetä minkäänlaisten asioiden selvittelyyn, ei sijoiteta sinne minkäänlaisia adjektiiveja, joista voi vetää jotain johtopäätöksiä, ei myöskään piilovittuilla, ei mitään, ei mennä nyt siihen alun tilanteeseen, jossa koko ajan läträttiin ees taas. Koska hetken päästä me ollaan taas siinä tilanteessa, että me ollaan sitä punaista täynnä. Ja kun sitten ollaan käynnistetty samaan aikaan, vaikka meillä on tosiaan näitä pakollisia yhteydenottoja, niin silloin tällöin näiden asioiden käytännön asioiden vuoksi, niin kun me yhtä aikaa on käynnistetty tämä meidän oma eheytymisprosessi, me ollaan siellä vertaistuen piirissä, me ollaan haettu tällaista kriisikeskusteluapua, ja kun on voimauduttu, niin lähdetty myöskin siihen psykoterapiaan, niin silloinhan me vahvistutaan. Me päästään eron siitä sakasta, jolloin silloin, vaikka tulee niitä, että täytyy olla yhteyksissä, niin ei tapahdu mitään. Ei tunnu missään. Eli me ei silloin myöskään, ei me vihata tätä ihmistä. Ei tunnu missä. Ei anna, ei niinkö mitään. Ei viisari värähä. Ei viisari värähä. Tälleen. Ei tapahdu mitään. Että semmonen demonstraatio. Mitäpä tuumaat? Onko aika hyvin perusteltu? Minun se ainakin teki vaikutuksen, mä toivon, että sinun myös. Eli lähdet nyt kelaamaan tätä ja tietenkin sitten niitä tunteja voi tuupata vaikkapa kommentteihin. Hei!
palaamme jälleen toisen teeman kanssa.